katsastin. Katsasta halvemmalla. Klikkaa plus.fi ja varaa aika. Plus katsastus. Yhteistyössä. Toni Koivisto, tänä illalla vastassa Ilves, mutta ennen peliä kunnioitetaan Lukko-legendoi, joiden paidat löytyy tuolta hallin katostakin. Ja siellä on sellaiset nimet kuin Rastio, Peltonen, Keinonen, Vehmanen, Torkki, Forssi ja Hämäläinen. Millaisia muistoja sinulta löytyy jostain näistä kavereista? No, lähinnä tulee Eepi Hämäläinen mieleen, kun kumminkin Eepin kanssa samaan aikaan pelasi silloin aikana, niin Eepi oli aina rautaisessa kunnossa. Varmaan yksi joukkue kovakuntoisimmista äijistä aina ja muutenkin erittäin mukava persoona ja tärkeä koppipelaaja. Millainen merkitys sun mielestä sillä on, että seuran historiasta löytyy tämmöisiä kavereita ja sit sä voit tavata heitä ihan täällä hallissakin pelipäivinä? No kyllähän se on totta kai yksi iso osa historiaa ja ilman muuta niin kuin mahtavaa, että pystyy niitä näkemään täällä myös täällä meidän ottelussa, niin ehdottomasti hieno homma. Nouseeko Toni Koiviston paita joskus äijä suon kattoo? No, se on ehkä vähän liian aikaista sitä miettiä, että olisi se joskus ihan mahtavaa, jos se nousisi, mutta ei sitä kannata miettiä. Sitten tämän illan matsiin ja Ilvekseen. Kerran tällä kaudella lokakuussa kohdattu Tampereella. Millainen kuva sulla on tämän kauden Ilveksestä? No, niillä on aika tasainen ryhmä. Pelaa aika totta kai taistelevaa kiekkoa, hyvin puolustaa. Aika nopeajalkaisia hyökkäjiä, että meidän täytyy ehdottomasti olla hereillä puolustuspäässä ja sitä kautta sitten päästä iskeen myös tuonne hyökkäyspään. Tiistai saatiin Oulussa taas maalihanat auki ja sullakin tuli onnistumisia, että maali ja syöttö. Nyt on varmaan helpompi taas lähteä peliin, kun on tosiaan onnistumisia alla. No kyllähän se ilman muuta aina helpottaa, että ei ole tavallaan sitä pientä apinaa siellä selässä koko joukkueella, että tosiaan saatiin maalihanat auki ja mun mielestä tästä on hyvät lähtökohdat lähteä hakee tänään 3 pistettä. Loppuu sitten vielä perinteiset pari pointtia, että mihin ottelu ratkeaa ja millä otetaan 3 pistettä? No kyllä ehdottomasti puolustus, meidän omaan puolustuspelaamiseen ja pelataan se vahvasti ja isketään yksi maali enemmän kuin vastustaja, niin siihen ratkeaa. Selvä, kiitoksia ja tsemppiä matsiin. Kiitos.